No niin voi. Se on vaan hyvä, että voi. Ja voitte kaikkia ehdotuksia avaa. Mä ajattelin tämmöistä uutta sarjaa kokea, että kaunis VS haluttis. Joten tässä videossa käydään läpi 15 euron kahvinkeitin sekä 300 euron kahvinkeitin. Joo, ja kumpi on parempi? Ja mä kerron teille, kumpi on parempi, koska mulla on kummastakin kokemusta. Ja joo, ennen kuin mennään videon pariin, niin voit heittää tykkäystä ja tilata kanavaa, jos et ole vielä sitä tehnyt. Ja joo, ja eikä mulla oikeastaan muuta. Tämä on Halpis vs. Kallis. Kyllä. Ja tosiaan, ettekä ehdotuksia. Ja joo, eikä nyt olla videon pari. Elikkäs, meikäläinen kun muutti tähän uuteen kämppään, joka ei ole vieläkään tosiaan valmis. Varmaan ensi kuussa tulee viimeistään uuden kämppä esittelyä. Mutta joo, mutta kyllä, elikkäs. Mä ostin tuossa viikko sitten semmoisen 15 euron kahvinkeittimen. Mä voin tähän laittaa ihan kuvaa. Se oli joku home-merkkinen, eikö home-merkkinen kahvinkeitin, ja joo, ei, joka maksoi 15 euroa. Ja siinä ei tullut tosiaan ne suodatin buffeja. Siihen ei voinut laittaa, koska siinä oli semmoinen valmis suodatin buffi juttu. Joten siitä tuli aika kuraa kahvia. Mä en tosiaan sitä käyttänyt ehkä 2 kertaa. Ja totesin, että tilataan Mokkamaster. Elikäs Mokkamasterin tilasin. Ja Mokkamaster oli tämmönen kultainen, jonka hinta on 300 euroa. 300 euroa. Kyllä. Siihen maksoi tuo väli ja sitten tietenkin Mokkama, ei ole muutenkin aika hyvä kahvinkeitin, joten en yhtään ihmettele, että miksi maksoikin niin paljon. Ja joo, ja kyllä. Ja eikä mä oikeastaan. No, mä tänään aamma join eka kahvin, mitä Mokkama ei ole. Voin kyllä sanoa, että 5/5 oli se kahvinkeitin. Mokkama, se voitti kyllä. Sota, ainakin mun mielestä. Kyllä. Ja joo. Eikä mua oikeastaan sen kummempaa, että tosiaan heitän ehdotuksen tänne alas. Mitä haluatte, että halpi vs. kallis. Ja joo. Tai halpi vs. kallis. Mutta joo. Ei ole oikeastaan sen kummempaa. Se on ensi video. Moi moi. Ai niin, tykkää videota ja tilaa kanavaa. Se on moi moi.